Joo, sehän on sunnuntaa ja vastaanpa tuossa nyt yhteen kysymykseen, kun tänne on tullut moropottu, kun tilasin kanavasi jo vuosi sitten, vanha nimimerkki Mantere. Ainoa asia, mikä ärsyttää, on sen, että et ole vielä vastannut yhteenkään kommentti, niin olet käsittääkseni jopa poistanut osan niistä. Jotenkin ajan myötä on tullut fiilis, että teet sen tahallasi. Haluaisin tietää selityksen tähän. Aina olen kuitenkin laittanut asiallisia kommentteja, enkä todellakaan mitään vittua. Vaan ei tuolla ole niin väliä. Hyvää settiä kuitenkin teet, jotka samaa mallia. Brunolle terkut. Elikkä kiippis menille nyt terveesti. Tässä nyt on ensimmäisenä semmoinen, mutta näihin sinun kommentti ei pysty vastaamaan. Minä en tiedä mistä se johtuu, onko se YouTube, onko se niinku sen käyttäjän omat asetukset joten niin. Kun jotkut kommentit on vaan näin, että niihin ei pysty vastaamaan, ei pysty vastaamaan mitään. Ja siellähän on muitakin, tuossakin on yksi mihinkä ei pysty vastaamaan. Tuossa on yksi mihin ei pysty vastaamaan. Minä kun en ole itse näihin, niin minä en ole näihin perehtynyt niin, että kyllä siellä varmaan joku tietää, että mitä sinne pitää asialle tehdä, että minun mielestä se saattaa olla, että se pitää sen käyttäjä, onko se nyt, kun se muuttuu silloin uusi systeemi, se pitääkö se lisätä minut johonkin piireihin tai mihinkin, mutta en tiedä. Mutta tosiaan niin johonkin kommentteihin ei pysty edes vastaamaan, niin ei ole mahdollisuutta. Tuossa katsoin nyt ihan hyvän elokuvan. An American Crime. Tämä on tosi tapahtumien perustuva. 1965 amerikkalaiset kohahtivat kuullessa indianin poliisilaista naista, joka oli yhdessä lastensa kanssa pitänyt 16-vuotiaista tyttöä vankina kodissa ja kiduttanut hänet kuoliaaksi. Tuo on hyvä elokuva ja aika karu kohtalo täytyy sanoa, että on tytöllä ollut siinä, että ne on vanhemmat jättänyt se hoettoon tuommoisen akan luo ja siellä ne kuule sitä tyttöä, kuule lapset ja akka, niin lapset tuli aina koulusta, ne otti kavereiden mukaan ja kellarissa ne kiduttivat. Milloin polttivat tupakilla, milloin tunkivat sen tytön pillun, niin lasipulloja ja näin. Ja vähän niin kuin semmoisen perhekottiin joutui. Ja niin kauan kiduttivat sitä tyttöä. Niin kauan ne kidutti sitä päivästä päivään, kun se tyttö kuoli. Elinkaatisenhan se sai tuo akka sitten. Ja siinä myös tuomittiin lapsia. Ihan nuoria lapsia, niin ehkä nuorempia, mitä Amerikassa ikinä tuomittu, niin on hyvä elokuva. Tuo on, suosittelen kyllä tuota elokuvaa, jos tommoset tositapahtumiin perustuvat, niin kiinnostaa, niin. Niin kyllä minä sanon, että Suomessakin just tuommoisen lastenkodissa, mihinkä sijoitetaan lapsia, niin laitoksia ja mitä näitä on, niin sielläkin tapahtuu niin paljon semmoisia asioita, että jos ne päivänvalon vaan näkisi, niin mitähän seuraisi. Minä muistan itsekin, kun minä olin joku 16 kesänä, niin yksi tyttö, kenen kanssa minä silloin pyörin, niin aina kun se pääsi lomille semmoista, just semmoista missä ne laitoksessa se olikaan, niin se tyttö just kertoi, että ne naipi siellä ne miespuoliset työntekijät niitä nuoria tyttöjä siellä ja se painotti mulle niin kuin monta kertaa sitä, että sitä ei saa kellekään sanoa. Todennäköisesti ne pelottelivat niitä ja uhkailivat sitten erilaisilla asioilla, että et vie se pois ja sun muuta. Ja kyllä noita jatkuvaa niin kuin kuuluu, että just tuommoisessa perhekodissa, niin siellä on väkivalto, uhkailla niitä, hakaattaa. Käytettä seksuaalisesti hyväksi ja näin, niin sitä ei niinku ihmetyttä, että mitenkä tuo on niinku edes mahdollista. Minun mielestä se on niinku tuommoinen nuori ihminen laitetaan tuommoisen johonkin paikka, niin se lähettää pidemminkin tuhoamaan sitä elämää, kun parantamaan sitä, että Kyllä niitä varmaan hyviä paikkojakin on tuommoisia, mutta missä ne homma hoituu asiallisesti, mutta minusta vaan tuntuu, että noissa lastenkodeissa ja laitoksissa niin enemmän tapahtuu pahoja kuin hyviä asioita. Niin tuntuu, että semmoisia, niin just kaikki sadistit ja tuommoiset hakkeutuu töihin.
onhan noita mitä nyt lehissä ja netissäkin on näkynyt, kun ne tuota, niitä nuoria niihin hakkoi, jopa pikkulapsia, niin miten ne reppii niitä ja väkisin haettaa ja pieksettää ja niin. En minä oikein tajua tuota systeemiä. Tietenkin niinhän se menee niin, että jos nuori sanoo, että täällä tapahtuu tämmöistä ja tämmöistä, niin sitä ei uskota. Sehän on helppo tuommoinen joku ongelma nuori, niin ne sanoo, että hei, se valehtelilla tai ei tiedä mitään, se hakkaa vaan huomiota. Niin niihin on aika helppo tuommoisessa niin kuin nuorta, niin ne pystyy vetelemään kuin narusta miten haluavat. Perkele. Siinä tuli nyt Halloweenia vinyylinä. Halloweenia. Keeper of the Seven Keys part 2. Sitten tuli Foreigner. I want to know what love is. Tottukore se Bob näette, tiedä, että mitä se love is kuule on. Toto. Ja Frederick. Frederick.